Moi taas! Uusi yritys, eli moi! Moi! Hello! Moi! Siis mä teen tän videon tekemisen aivan liian vaikeaksi. Moi! Mulla on ollut blogi 2 vuotta, enkä mä oon ikinä tehnyt videopostausta, koska mua on aina pelottanut tää jonkun verran. Mä oon aina ajatellut, että mä en osaa olla tässä normaalisti. Ja tuntuuhan tää jonkun verran oudolta istua yksin huoneesta ja puhua kameralle. Mutta mä koitan tehdä parhaani tästä. Eli joo, multa kysyttiin, että mikä sai mut aloittamaan treenaamisen. Ja sehän oli niin, että kun tuli loppu mun ensirakkauden kanssa, niin sen jälkeen tuli sellainen, että haluaa tehdä joku muutoksen. Mä tosiaan vuosi sitten olin 10 kiloa painavampi, eli painoin jotain 60 kiloa. Ja silloin mä olin ihan perustyytyväinen itteni kanssa, en valittanut. Ja niin. Ja siinä rakastuessa niin mä taisin sitten pikkuhiljaa laihtua silleen ilman, että mä edes koitin. Ja sit syksyllä, kun tuli loppu, niin silloin mä voin tosi huonosti eikä jaksanut tehdä mitään ja välttelin kaikkea sosiaalista. Sitten sen jälkeen niin tuli sellainen fiilis, että nyt mä teen jonkun muutoksen. Ja eka oli ehkä, että värjään nämä hiukset. Ja sehän oli sellainen piristävä muutos kyllä. Ja sit mä ajattelin, että mä alan treenaamaan. Ja muutoksia piti tehdä kyllä ruokavaliossa aika paljon. Ja niin. Sitten mä aloin liikkumaan paljon ja käymään salilla paljon. Ja se oli niinku sellainen sali, kun mä pääsin salille, mulla tuli niinku hyvä fiilis aina. Ja niinku se oli ehkä sellainen, että niin, siellä mä en miettinyt sitä asiaa niin paljon, että siellä mulla oli hyvä fiilis. Ja sit tuli sellainen riippuvuus siitä salista. Ja jossain vaiheessa ehkä tuli liiankin riippuvaiseksi, että taisin suuttua, jos en päässyt salille. Ja ehkä syömisenkin kanssa olin liian tarkka. Et nyt mä ehkä otan joku verran rennommin kuin silloin talvella. Ja onhan kyllä tapahtunut muutosta, mitä mä halusinkin. Ja mä aion nytten sitten vastata teille niihin kysymyksiin, että miten mä oon liikkunut ja miten mä oon treenannut ja mitä mä oon syönyt. Ja en ole mikään ekspertti siis, mutta aion kertoa, että miten mä oon tehnyt. Ja ei ole mitään ihme dieettijuttuja tosiaankaan, vaan perus, että syö vähemmän kuin kulutat ja liiku. Ja ei tule varmaan olemaan mitään vinkkejä, mitä ei lukisi naisten lehdistä, mutta mä nyt kerron, miten mä oon tehnyt. Ja niin, mä haluan kiittää teitä, kun te luette mun blogia. Ja siis mä saan niin paljon ihania kommentteja teiltä, että kiitos tosi paljon. Mä aion olla jatkossa parempi bloggaaja. Mä oon ehkä nyt, en oo postaillut niin usein ja tälleen, mutta aion olla parempi. Ja niin, kertokaa nyt mulle, että minkälaisen kuvan musta sai tästä. Yleensä just kun katsoo jonkun bloggaajan niin videon, kun ei ole ennen niin kuullut, kun se puhuu ja näin, niin siitä tulee se, että tollainen tyyppi se on. Niin kertokaa nyt mulle, että minkälaisen kuvan musta sai. Mua kyllä vähän jännitti ja otin monta kertaa tän uudestaan, mutta toivon, että tästä tuli jotain. Niin. Kertokaa mitä tykkäsitte. Ja mä nyt alan vastailemaan niihin kommentteihin. Tai siis, niin, joo. Ei ollut muuta. Kiitos, heidoo!